mutta sinä olet hän, joka otti minut ulos kohdusta. Sinä sait minut toivomaan, kun olin äitini rinnoilla. Minut heitettiin sinun päällesi kohdusta. Sinä olet Jumalani, äitini vatsasta. Älä ole kaukana minusta, sillä vaivat ovat lähellä, eikä ole ketään auttajaa. Monet härät ovat piirittäneet minut. Vahvat Baasanin sonnit ovat saartaneet minut ympäriinsä. He avaavat kitansa minua vastaan. Suunsa niin kuin karjuva leijona, raivoava ja karjuva leijona. Minut on kaadettu kuin vesi ja kaikki luuni ovat sijoiltaan. Minun sydämeni on kuin vaha. Se on sulanut minun sisälmysteni keskellä. Minun voimani on kuivunut kuin ruukun sirpale ja kieleni on jäänyt kitalakeen. Ja sinä olet tuonut minut kuoleman tomusta, kuoleman tomuun. Sillä koirat ovat ympäröineet minut. Pahojen kokoontuminen on saartanut minut. He lävistivät käteni ja jalkani. Voin kertoa kaikki luuni. He katsovat ja tuijottavat minua. He jakoivat vaatteeni keskenään ja heittivät arpaa puvustani. Tässä nähdään, kuinka paljon on selitetty sitä, kuinka nämä kaikki asiat olisivat tapahtuneet Daavidille. Tämä on jälleen tämmöinen yleinen historiallinen tai historiaksi laitettava asia, joka asettaa Raamatun jakeet takaisin aikaan, jossa niillä ei olisi mitään viittausta tulevaisuuteen. Preteristinen selityssysteemi ilmestyskirjasta esimerkiksi on tällainen. Se on yksi kuolettavimpia, sairaampia mahdollisia tapoja tehdä Jumalan sanasta tehoton, Markus 7. luku jae 13. Daavidin kädet ja jalat eivät koskaan olleet lävistettyjä yhtenäkään hänen elämänsä päivänä. Kukaan ei koskaan heittänyt arpaa hänen vaatteistaan. Tämmöinen pahojen kokoontuminen ei koskaan saartanut häntä kertaakaan Goliatista Baatsebaan, eikä Saulista, Siimeistä, Abimelekista, Doegista, Ahitofelista, Askista tai Naabalista, joista puhutaan. San jakeissa 7 ja 8 hänelle. Daavidilla on tässä puhdasta, Daavidista tässä liittynyt puhtaaseen profetiaan ainakin 16 jakeessa. Jae 22 viittaa Jeesukseen Kristukseen, ei Daavidiin. Uudessa testamentissa hebrealaiset toinen luku jae 12 viitteeksi. Ja jae 9 ja 10 osoittavat, että Herra Jeesus oli täysin riippuvainen Jumalasta ennen, aikana ja sen jälkeen, kun hän oli syntynyt tavalla, jota Daavid ei koskaan ollut. Maria ei olisi voinut pelastaa häntä yksin
vaikka olisi yrittänyt. Monet härät, vahvat härät, Baasanin härät. Viittaus on kirjanoppineisiin, saddukeuksiin ja fariseuksiin. Saman luokan ihmisiin, joita kutsutaan skorpioneiksi, Hesekiel 2. luku jäi 6, ja kyykäärmeiksi, Matteus 23. luku jäi 33. He tekevät karjuvan leijonan työtä, jäi 13, koska hän on heidän isänsä. Katso 1 Pietari, 5. luku jäi 8. Jakeet 14-18 kuvaavat sitä kuvaa, mikä on Golgatalla. Luut irti liitoksistaan, venyen ja roikkuen, mutta ei rikkoutuneena. Trauma ottaessa sydämen lihakset, äärimmäinen nestevajaus johtuen veren menetyksestä jäi 15, eikä mahdollisuutta vastustaa kipua. Minun voimani on kuivunut kuin ruukun sirpale, sillä koirat ovat piirittäneet minua, eli pakanat ovat roomalaisia sotilaita. Sanotaan usein, että juutalaiset ristiinnaulitsivat Jeesuksen. Kyseessä oli Rooman sotilaat. Vievätkö kaikki tiet Roomaan? Toki juutalaiset ristiinnaulituttivat, jos sanotaan vaikka näin kauniisti. He ovat tuoneet minut kuoleman tomusta. Tomu on sitä, missä maallinen ihmiselämä alkaa ja siellä se myös loppuu. Se on Jumala, joka tuo meidät sinne, siihen. Tomu turmelee, tukahduttaa, sokeuttaa silmät, eikä se voi ylläpitää elämää, sillä se on kirottu. 1 Mooses 3. luku, jakeet 17-19. Moderneja koiria varmaan myös löytyy paljon erilaisissa yhteyksissä, jotka piirittävät vertauskuvallisesti niitä, jotka ovat Herran omia. Niitä ovat kautta aikain olleet vaikka katolinen kirkko ja islam ja monet muut ja luopuneet kristikunnan edustajat, puhumattakaan muista jumalattomista. Näin esimerkiksi. Mutta älä ole kaukana minusta, sanoo luku 22 ja 19, oi Herra. Oi minun vahvuuteni, kiiruda auttamaan minua. Pelasta minun sieluni miekalta, minun rakkaani koirien voimalta. Pelasta minut leijonan suusta, sillä sinä olet kuullut minua yksisarvisten sarvista. Jumala ei vastaa rukoukseen jakeessa 19 ennen kuin Kristus on kuollut. Häntä ei ole pelastettu miekan voimalta, mitä tulee fyysiseen kuolemaan. Koira on pelastumaton ihminen, katso ilmestyskirja luku 22 ja 15. Historiallisesti, mitä tulee Kristukseen. Tässä olisi kyseessä Pontius Pilatus. Sinulla ei olisi mitään valtaa ollenkaan minua vastaan, ellei sitä olisi annettu sinulle ylhäältä. Johannes luku 19 ja 11. Jos David viittaa itsensä tässä pelkästään jae 19-21, niin hän on rukoilemassa pelastusta fyysiseltä kuolemalta
ja rukous rykoukseen vastataan. Pelasta minut leijonan suusta. Yksisarvisten sarvista. Leijonan suu tässä on samanlainen kuin josta Paavali puhui toinen Timoteus 4. luku jae 17. Tämä on pelastus saatanasta. Jälleen rukoukseen ei ole vastattu, kunnes Kristus on kuollut. Yksisarviset lopettavat kaikenlaisten Raamatun selittäjien selitykset. He väittävät, että sellaista eläintä ei ole koskaan esiintynyt. Sen täytyy olla villihärkä. Tämän löydät monista suomalaisista ja kenties muunmaalaisistakin käännöksistä, kun tuo yksisarvinen on jätetty pois. Vanhassa Bibliassa tuo on aivan oikein käännetty sinne edelleen yksisarvinen. Raamatun selittäjä Bullinger väittää, että kyseessä on jälleen eräs sana härälle, jakessa 12. Erilaisia Raamatun selittäjiä on, jotka yrittävät olla abuliaita ja muistuttavat meitä, että Geessar, Rooman keisari Julius Geessar, kirjoitti villihärästä Euroopan metsissä. Hän oli laskeskellut, että se oli lähes elefantin kokoinen. Jos sana oli villihärkä, niin mitä sitten? Miksi Jumala kuulisi Jeesusta Kristusta villihärän sarvista? Tai härän sarvista? Esimerkiksi Luther ei suostunut tähän. Martin Luther sanoi saksaksi, erretet mich von den Einhornen, jossa hän puhuu nimenomaan yksisarvisesta, Einhornen. On olemassa kirja, joka on kertomus tällaisesta yksisarvisesta. Siinä voidaan löytää, että huomata, että on ollut yksisarvisia vuohia. Yksi niistä on mainittu muun muassa Daniel luku 8 jae 5. On ollut yksisarvista merieläintä ja rinokeerosta, jolla on vain yksi sarvi. Jos katsot vaikkapa tuon sarven tai piikin juureen. Mutta se mikä on huomattava tässä kaikessa on toi tämmöinen naivi herkkäuskoisuus, jota on kristillisissä hebrean ja kreikan oppineissa, jotka uskovat, että eläimet kuin sellaiset kuin Diplodocus, Brontosaurus, Triceratops, joilla on kolme sarvea, että ne ovat eläneet kyllä, mutta eivät voi kuvitella hevosta, jolla on yksi sarvi. Saatat ajatella ja sanoa, no missä ne ovat sitten? Ne ovat tietenkin samassa paikassa, missä Stegosaurus ja Tyrannosaurus Rex ovat. Missä muualla? Voit lukea Raamatusta, vaunuista ja hevosista, tulisista vaunuista ja hevosista. Toinen kuningas, ten kirja, kahteen kertaan, luvut 2 ja 11 ja luku 6 ja 17. Jos hevonen voi muodostua tulesta, niin voisiko hänellä mahdollisesti olla myös sarvi? Miksi kaikki yksisarviset ovat valkoisia? Kyseessä ovat valkoiset hevoset, jotka tulevat esiin adventtina, toisena adventtina, kun Herra Jeesus Kristus tulee alas kymmenin tuhansine pyhinensä. Ja jos ne olivat taivaassa, kukin yhdellä yksisarvisina, niin silloin
Jumala voi kuulla Kristuksen kolmannesta taivaasta. Yksisarvisten sarvista. Aivan selkeästi. Älä luovuta helpolla. Kaikenlaisia selittäjiä löytyy ja niin poispäin. Kannattaa luottaa aina Raamattuun ja siihen, mitä se sanoo. Ja siis tässä tapauksessa niihin Raamattuihin, jotka puhuvat vaikkapa yksisarvisesta. Tämmöiset villihärät ja monenlaiset muut eläintarhan ihmeet, jotka on selitetty, joilla selitetään pois Raamatun selkeät, tämmöiset muinaisajan eläimet, ovat vain joidenkin omasta mielestään ja maailman silmissä korotettujen tieteilijöiden valhetta. Olkoon Jumala totuudellinen, totinen, mutta jokainen ihminen valehtelija. Aamen.